Hyvät naiset ja herrat, television katselijat, seuraavaksi vuorossa. Ufo-porno! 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 Hyvät naiset ja herrat, haluamme esitellä teille muutaman henkilön, nimittäin... Tehtävään on valittu. Merimakkara. Mörssäri. Pullomaha. Ja tehtävä on... Ufo-porno! Ufo-porno! Merimakkara! Mörssäri! Pullomaha! Tehtävänä! Ufo-porno! Ja hyvät naiset ja herrat, television katselijat, tällä kertaa saamme seurata... Ufo-porno! Jonkun kotona! Ufo-porno! Jonkun kotona! Ufo-porno! Jonkun kotona! Ja nyt, hyvät naiset ja herrat, television katselijat, vielä ennen mainoskatkoa näytämme teille poikkeuksellisesti... Ufo-porno! Jonkun duuni paikalla! Ufo-porno! Jonkun duuni paikalla! Ufo-porno! Jonkun duuni paikalla! Ja tervetuloa takaisin, hyvät television katselijat. Sen kunniaksi todellinen harvinaisuus, nimittäin... Ufo-porno! Jonkun poppamiehen kattellessa! Ufo-porno! Jonkun poppamiehen kattellessa! Ufo-porno! Jonkun poppamiehen kattellessa! Ja ohjelman lähestyessä loppuaan, hyvät television katselijat, näemmekin... Ufo-porno! Jonkun autossa! Ufo-porno! Jonkun autossa! Ja nyt, hyvät naiset ja herrat, viimeisen jakson päättymisen kunniaksi todellinen sokeri pohjalla, nimittäin... Ufo-porno! Markan talolla! Ufo-porno! Markan talolla! Ufo-porno! Markan talon miehen kattellessa! Ufo-porno! Markan talon miehen kattellessa! Ufo-porno! Markan talon miehen kattellessa!